Liian hassu ja liian vakava. Jahan nyt! Hänessä ei ole mitään vikaa. Tyttöystävä on samaa mieltä. Entä tämä on liian ramea? Hän kelpaa osaa myöskin sokea. Lyhyt, pitkä, puhdas. Haisuli! Hän hillopurkista taas kurkisteli. Oi, sanoma on päivän selvää. Ei hyviä oo enää jäljellä. Jos tämä meno jatkuu vain, ei kumppania löydy lain. Toivoa emme heittää voi. Onko sydänponipäiväsuunnitelmia? Oi vasta, oi. Oi! Me löysimme sen oikean, joka opettajan sydämen vie. Hetkinen, ymmärsinkö oikein? Puhutko sinä veljestäni?